Kuka on huuhkajien someguru? Vastaan Nikolai Alho. Roope Taylorit on ihan ok kamaa aina. Someguru. Taylor on hauska. Joo. Nikohan on kyllä taitavin varmaan niin. Kuin somen käyttäjä. Kato on tyhmin somen käyttäjä. Niin toki on. Mä en välttämättä seuraa muuten kaikki. Pitää päivittää. Paras laji futiksen lisäksi. Koripallo. Tällä hetkellä golf. Padelista mä tykkään kanssa. Jolle on muuten f***ing somekäyttäjä. Mikä oli? Äsken oli kysymys. Mikä se oli hauskin somekäyttäjä? Paras. Sitten mitä lukemme tänään, että f***ta pilkkuu. Joo. Juossa sitä espressoa. Joo. Ei se kaatu. Ei kaatu, tää taksi. Ei se lähtenyt. Oho. Terveiset kotiin. Kysymysmerkki. Terveiset kotiin kysymysmerkki. Terveiset kotiin. Ei tähän ole hyvä lopettaa. Ai vitsi mikä aasi sieltä saatiin. Noi. Terkkuja Turkuun. Ei mulla mitään vuotta saattaa. Ei ketään tätä kautta. En mä tohon pysty lisäämään. Guilty pleasure kappale. Aina jos joskus vähän huonompi päivä, niin Phil Collins, Another Day in Paradise, kun laittaa soimaan, niin kaikki on hyvin. Hei. Mottosi. Carpe diem, go fishing. Tarkkaan. Ketä tietää, tää on yhdestä ohjelmasta. Se on ehkä joku katseen poimi. No ei oo kyllä motto. No ei, ei tosiaan. Kyllä. On mun sitten aina tatuoitu, tota niin, ala selkää. Lähtisikö toi? No, otat sen. Rykkä sillä. Otat sen. Mietäkö, kun otat sen. Toi tippuu? Joo. Ei se mitään, voit kysyä siltä. Paras lautapeli. Shakki. Aika hyvä. Shakki on kyllä pelattu viime aikoina aika paljon. Smart 10 on tosi hyvä. Joo. Helsinki peli. Kyllä. Helsinki peli. On onnittelu myöskin niinku äskeisestä voitosta. 5 minuuttia sitten. Ah, joo. Saa haastaa. Chess.com. Paras somekanava.